I'm in no danger. I'm in no danger. Andrew! Joo, me ollaan tässä. It's me. I'm next. Mistä sä tiedät? Sä vaan päättelet? The priest, reverend, whatever, made accusations against my double. It sounded serious. Oliko se silloin siellä kaupassa? Not this time. It sure looked like it was heading that way. And the girl? Mary? Yeah. She was there, all right. We secure in here? You find any other ways in? Sorry, Professor, I didn't check. Se silti reagoi siihen, kun sitä ammuttiin. Okei, jos ei se näy Vincelle... Look over there. Ei, fucking pikkulikka. We have to follow her. Whoever she is, she's tied up in everything that's happened here. What if you're right? What then? If we can stop her, it could prevent any more harm happening to our doubles. Okay. Se on menneisyyttä. Niinku... Guard the door in case that thing comes back. Niin, John kai meinaa, että jos me onnistuttais jotenkin katkaisemaan ne asiat, mitä tapahtuu menneisyydessä, niin me ei olta sitten enää vaarassa. Niinku Danny, kai lopulta Andrew, John. Jos jokaisella on joku, mikä seuraa niitä. Mutta toihan on vielä Taylorin vihollinen. Sorry, I didn't check. Ehkäpä jos me oltais niinku Danilla saatu joku piirre esiin aikaisemmin, niin se ois tsekannu. Hey kid. You out here? Me ollaan nyt käytetty yksi meidän kudeista. Mä en tiedä, oliko se fiksua vai ei. Tosiaan ainakin me ollaan suututettu Vince. Vittu, olisi pitänyt arvata. Au, toi voi ihan oikeesti viedä kuulon. Jesus. It pains me to say these words, but your punishment today will protect us all. Keep our town safe. Can you spare him? I beg you. This is hard for you, child. But one day you will understand, and you will thank me. Go from this place, Mary. Your pleas cannot reach him. My fate is not a memory you should carry. Who will be my keeper if you are gone? Judge Wyman has instructed Abraham. He will be your keeper. Abraham? A decision not all are in agreement with. Onko se Andrew? Andrew on double. Every man will face his day of judgment. Yours is today. Eli se... Ei, Jesus! Look, child, see who you would have me spare. See, he is no longer of this earth. Only the damned and the devil can resist Aivan. him this way. Ne ei näe Dannyä. Eikä kai Andrewtakaan. Ja samalla lailla. Toi on niin fucked. Hei, eli toi, aivan, toi, se, okei okay, mä, no niin, no, on siinä järkeä, se Taylorin tappaja, ei se ollut se piikkimies, se oli vaan tommonen palanut juttu. He was right here. I was holding him. Eli se, mitä se näkyy, mitä me nähtiin, se todellakin... He was right there. Nothing I could do. Se on vasta tapahtumassa. Koska ne ei taida yrittää saada ketään muuta. I'm so sorry you had to go through that. I know how much it messed me up. Fucking witch trials! What's wrong with these people? They killed that guy for no reason. I'm sorry, this is fucked up. Now we know the pattern. Angela was killed after seeing her double executed. Taylor had a narrow escape from that thing. You see your double get it? And you're next. That's real reassuring. Thanks for sharing.
Isn't it better to know what's gonna happen to you? No, siis se auttaa meitä varautumaan, mutta... Toi on edelleen se Taylorin tappaja. Toi ei oo se... Silloin kun se oli siellä telotusmaalla, siellä työmaalla, niin se näytti, että sillä olisi ollut se piikki, mutta ei toi nyt oo sitä kantanut mukana. What do we do now with that thing outside? Quiet. It's out there. Listen. It's out there for now. What if it decides to come in after us? Maybe we're okay if we stay inside the church. Because no, just tarpeeksi pyhä. It's holy ground. A church? Maybe it can't come in. Really? It's a fucking vampire now? I'm just saying, this is a solid building. He's right. We're safer in here. We're staying put. Joo, ja me voidaan tehdä suunnitelma täällä. I guess staying makes some kind of sense, right? You think that's our best move? We are staying in here. No choice. We should take off while we still can. That thing has us boxed in. No one else agrees with you. Staying in here is the majority decision. We can't be splitting up again. After what happened to Angela? Sure, whatever. But this doesn't feel right to me. Se ei ole vielä varmaa, että Angela on legit kuollut. Ei me olla nähty sitä. Niin kuin mä ymmärrän näiden johtopäätöksen kyllä siihen, mutta me nähtiin, että se pääsi jatkamaan. Helvetin hitalla tahilla kyllä. Okei, stick together olisi ihan hyvä nimenomaan, että fucking jatkuvasti erota toisistamme. Onko tässä päähuoneessa mitä jemmassa, mitä mä tarvin? Hei, valokuva! Give me that good news. Okei. Okay. Tuo näytti siltä viemäriltä, missä Angela oli. Tai samankaltaiselta paikalta. Hetkinen, tästä on muuten... Hei, eikö Taylor sanonut, että sillä on akku loppumassa ihan just? Mä en ehkä käyttäisi tätä puhelimen taskulamppua siinä vaiheessa. Okei, okay, open. Se ei näytä uutta aluetta, joten mä voin tsekata, mitä täällä on. Ehkä se on sivuovi. Okei, hyvä. Tosta se muuten ei pääse sisään. Toi on aika leikit. Se on niin, jotain niin massiivipuuta, että se painaa aivan saatanasti varmaan toi penkki. Okei, okay, what have we got here? Piirustuksia. Ja valokuva. This place is double central. The priest is the spitting image of that creepy preacher. You're right. They could be the same guy. Niin, Cal Kestis. Se on varmaan muuten noita vainojen aikaa kyllä ihan unelma. Se on, jos puhutaan turvatyöpaikasta, niin se, jos joku on turvatyöpaikka, olla pappi. Sä voit vaan syyttää muita ja olla vaan niinku, nah, dude, I'm holy. En mä mikään demoni ole. Mä voin sanoa, että sä oot vittu noita. Mitäs nyt suupannaan? Mitäs, mikäs tämä on? What do we got? Okei. Okay. Voidaan me aina kokeilla uudestaan. Okei, okay. Tartutaan. Vedetään. Ja sitten kaikki irti. Okei, okay. Tartutaan. Näin. A soul divided. In Hebrew, eli hebrea, eli tämähän on juutalaisjuttu, eiks vaan? For the word of God is living and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the division of soul and spirit. Commonly we use the word soul and spirit interchangeably. They are those parts of our being that makes us up, but cannot be seen. Biblically, they are different. The spirit is our life force. It is that part of us made pure by Christ's sacrifice. The soul is those things that make you unique, such as your personality, your thoughts and attitudes. Voiko se olla, että se niiden murhattujen sielu on jotenkin mennyt kuitenkin eteenpäin näihin muihin, ja nyt noi tappajat yrittää saada sen takas? Mitä ne siellä sielulla tekee? Esimerkiksi jos se Angelan tyyppi saa sen hengiltä ja sitten saa siltä sen sielu, jos se nyt tässä on se pointti, niin onko se sitten vaan niinku, oh, I'm Amy again, ja sitten se vaan katsoo, se on läpimätä ja se on ihan ketjussa jossain viemärissä, niinku, on vähän nälkä. Sielu antaa minulle nälän tunteen. Just se toi, että soul is those things that make you unique, such a personal, your thoughts and attitudes. Tosin en mä nyt sanoisi, että välttämättä se Danin 70-luvun versio olisi ollut samanlainen kuin se.
Andrew ehkä. Oho. God has forsaken us! Me ei olla muuten hirveästi käsitelty sitä faktaa myöskin, että Andrewilla kai on siis toi muistinmenetys. Kun sehän ei muistanut mitään, kun se heräsi sieltä bussista. Tai bussin ulkopuolella. Tai ehkä se nyt on sitten saanut sen jälkeen takas. Koska Johnhan sanoi, että se on vaan kolahtanut pää, se on ihan fine. Mutta hetken toi in Hebrew, siis mä nyt en oo ihan niin perillä siis mun kristinuskon loresta, mutta siis ymmärtääkseni siis Hebrew. Sounds like more than one. Fucking great. Listen up. It follows us when we move around. And we need to be quiet, like silent. Could be tracking us with sound. Niin sillä ainakaan näy, en mä usko, että sillä toimivia silmiä on. Niin, eikös hebrea, mähän voi vaan siis fucking googlettaa tätä jälkeen, mutta niin kuin hebrea on, se on yksi sit alkuperäisiä kaikki kristinuskon kieliä, koska eikö juutalaisuuskin siis niin kuin sille lopulta niin kuin jotenkin eronnut, tai se oli joku eri osa tai lahko tai vastaava, mikä sitten vaan kasvoi roimasti omaa suuntaansa. Mutta kaipa siis hebrea on ihan, niin kuin, siis on, pakkohan sen olla jossain kristinuskon alussa. Jos muistan nyt oikein. Siis viimeksi kun näistä on lukenut, niin se oli peruskoulussa ja eipä se silloin hirveästi kiinnostanut. Little Hope Pastors. Oh, Solomon Temple. Solomon Grundy. Aha. John Capel. Nicholas Lay. Yksi niistä on Lazarus Burgess. Defaced. Ketä? Simon Carver. Joo. Yksi on viivattu yli, Simon Carver. Olisiko se nyt kenties just se Cal Kestis? No tää vie suoraan ulos, ei mennä sinne. What have we got? Diocese of Pleasant River. Recently, parents have expressed concern that their teenage children are being tempted by the occult in musical lyrics by innocent-seeming spirit boards or movies that glorify Satanism. This is not the first time Little Hope has been scourged by occultism. Manuscripts from the 1600s carefully hidden beneath flagstones in the church rectory were recently discovered. They were covered with disturbing scrolls in a cipher that revealed magical words and spells. It is believed the town's preacher of the time dabbled with magic and demonology. That was a dark time for the settlers. Times have changed, but Satan's work never ceases. The clergy today stand vigilant against occultism and are unlikely to fall into ignorance and error. But parents should be mindful of the fascination these things hold for the young, particularly rebellious youths. The danger is they fall into bad habits such as smoking marijuana and from there into the occult and disobedience to God. Parents should be watchful and where they see the signs, look to the church and to God. No kyllä siis jotenkin niin fucked up. Niin kuin, ei voi vaan keskittyä siihen, että niin kuin perus hyvä kasvatus tai varmistaa, että ne vaan niin kuin tietää asioiden riskit ja tekee oikeita valintoja elämässä. Sen sijaan, että aha, sä kuuntelet heavy metallia, mikä on fucking niin kuin badass musiikki ja se vaan kuulostaa hyvältä. Niin ei, kato, kun on saatanaa vedetty suoniin niin saatanasti. Kyllä nyt pistetään tota, niin hei, tulehan pastori tänne sen tota, niin autonakun kanssa. Aletaan, heitetään se sen kanssa tonne jonnekin järveen, niin se saa, no ei järveen, kylpyammeeseen vaikka, niin saadaan se saatana ulos siitä. The Defaced oli 1688 ja 1692. Mitä se oli 1600 luku kyllä, mitä me ollaan nähty, mutta ei, oli hitto, kun en muista. Siellä museossa varmaan voisi ollutkin ne päivämäärät perhana. Ei, ehkä mä näen sen täältä. Ei. No toi on se 70-luvun juttu. Joku päivämäärä. Hetkinen, tässä on tämä Massacre, 1690. No se on ollut justiinsa sitten sen Defaced Simonin aikana. Amy Lambert, siinä ei ole vuosinumeroa. Mutta nämä samat naamat on siis ilmestynyt tähän kylään. Hei, tässä on muuten tää... Clark House, Clark! Se oli Clark se sen perheen sukunimi. Anthony Clark survived the fire, was later cleared of any wrongdoing. Niin se selvisi se Andrewn... No hei, sehän heittää ton mun sieluteoria vittu. Se selvisi.
Joo. Anthony Clark. Protest against the closure of the Carver family. Eikö me saada sitä vuosilukua nyt mistään? Mm-hmm. Hetkinen, sori, mä tsekkaan vaan näitä. Mä haluaisin yrittää saada sen. Ei, se Simon on se oli 1688. Eli joo, 1688 eteenpäin. Ota, toi kuva ei näytä niin pitkälle, sitä mä tsekkaan sitä tästä. Mä sprinttaan sinne käyttämällä L1. Simon oli... Okei, joo, se oli 1690 se teurastus. Niin se oli vuoteen 92 asti sitten. Ehkä se ei sitten ole, ehkä se oli Lazarus. Jotenkin mä kuvittelisin, että ei ne ollut ihan noin 1600-luvun lopussa ne, mitä me ollaan nähty. Nää, jossain vaiheessa. En mä muista, onko sen nimenkin sanonut jossain vaiheessa. Jos mä nyt pääsen tuolta. Mä varmistan vielä, että onko täällä vielä jotakin. Simon Carver! Juu! It is co-signed by Simon Carver. Se on se pastori. Okei, okay. Simon Carver. Cal Kestis. Selvä. Ja, ota, sanooko se vielä sen ihan vuosiluun siinä? 1692. Se oli sen massa, se oli sen teurastuksen jälkeen. Elikkä... Se oli helmikuussa, helmikuun 25.92 Simon Carver tuomitsi sen Amyn. The frame witness statement of Mary Milton described how Amy communicated. Okei, mutta se lakkasi myöskin sinä vuonna olemasta se pastori. Onko seuraava sitten toi John Fenn? Sen vuotta ei kerrota. Eikö ei ole, 1693. Okei. Okay. No, selvä. Okei, selvä. Se oli tommonen pieni tauko, kun mietittiin vähän aikajanoja, mutta se auttaa kyllä kokonaiskuvassa pikkasen. Elikkä noitten asiat, mitä me ollaan nähty, niin se pastori ei porskuttanut pitkään niitten jälkeen. Kaipanilla... Oi. No, pitääks meidän nyt sit olla hiljaa? Kaipa porukka kato miettii, että hetkinen, se on nyt tuominnut noituudesta ties kuinka monta tyyppiä. Yksikään niistä ei selvinnyt, mikä meinaa, että ne ei ollut noitia. Ehkäpä pastori ei tiedäkään, mitä se tekee. Vaikka toi on kyllä siis niin aukoton logiikka, mitä ne sovelsi niin. Että heitetään se järveen, jos se selviää, se on noita, jos se kuolee, se ei ollut. Jos... Wow, piikkimies! Shit, okei. Okay. Nyt tarkkana. Hajannuttiinko me nyt? Okei, mut niin, se ehkä ei näe. Se muuten selittää, miten se piiloutuminen on ennenkin onnistunut. Sen palaneen kanssa. Oitto, toi on häijyn näköinen. Ei vittu. Ei me voida antaa. No niin, Rumilus. Take this! Wow! Okei! Get the fuck out of here! Noni! Nyt Andrew vaan telottaa sen pistoolilla, eiks se? En mä kyllä tiedä paljonko toi puukko tohon vaikutti, se on varmaan on ihan tottunut tommoseen vähän järeempään akupunktioon toi otus. Okei, minne Taylor ja Andrew meni? Kuule, eipä kestä, John. Nyt tehdään jotain. Hold on. We need to be calm. Fuck calm. Taylor's in trouble. Niitä on kaksi nytte. Okay, let's do this, John. Let's do this, Andrew and Taylor. Miksi Iljeni?
fuck. Okei. Oikealle? Is that you? I'm over here. Okei. Taylor! Okei, hyvä. Oikein, hyvä. Yes! Oh, hyvä! Bonus feature unlocked. We're still in big trouble here. Ai hitto, yes! Hitto tuntui, että oli niin liki. I need a break. We gotta keep moving. Can't stop. No, wait. He needs a break. Forget it! Those things are coming after us, not you. We can't hang around. Joo, nimenomaan. Pysytään nyt yhdessä. Me voidaan auttaa toisiamme. Stick together and we'll be fine. Fine like Angela, right? Se... All right. What's our next move? Se oli eri juttu. Sure. Ja sitä paitsi Angela on erillään. Siksi se on fucking pulassa. Ja me oltiin yhdessä silloin, joo, mutta se fucking yllätti sen viemäristä. Silleen nyt ei voinut mitään. Muuten ei kyllä hirveän paljon auttanut siinä. Tosin ne taisi olla ehtinyt aika kauas siinä vaiheessa, koska... Aha! Kauas me oikein ollaan huilattu. You sleep? That's impressive. I wish. No way I could get any shut-eye after what went down tonight. Would love to, though. I'm beat. No sen nuokuit jo. Any ideas how we getting out of here? Jotakin se on se tyttö on avain tähän. It's clear now. There's no help available. We're on our own. Sure seems that way. Our best shot, maybe our only shot, is to stop that girl Mary. Getting to Mary, stopping her might help. Sure, okay, but what about the other kid? The one that keeps running from us. Mary and her are connected somehow. I'm sure of it. Maybe the other girl is trying to lead us somewhere. Where? I don't know. Maybe to a place we can stop all this. Toi olisi ihan teellistä, mutta toi tuntuu siltä, että se tyttö pystyisi jotenkin vastustamaan paholaisen vaikutusta. Sure, but how are we supposed to stop her? Not even sure she's real. Too late for us to do anything now. Fat it. This is over. Hei, kyllä meidän pitää yrittää. Me voidaan vaan istua tässä ja kuolla. We owe it to the others and ourselves. Ja come on, Danny, sä suoriudut ihan hiton hyvin äsken. I'm certain of it. Älä nyt masennu tähän paikkaan vielä. It's not that simple. And like you said, she's just a kid. We can't... Listen to me. We see her again. We do whatever is necessary. What's that? Shh. Hell no, that thing is back to finish me. Shh. Oh, hey. Okay. Ota. Joo. Okay. Wait until you have a clean shot. Joo, nyt Andrew, rauhassa. Rauhassa. Nyt ei tehdä hätiköityjä päätöksiä, koska tää voi mennä vinoon, jos... Tää peli on ennalta arvattava. Come on, it's almost on. Shoot the damn thing. Ei. Ei, mitä? Ei! Mä luulin, että... Did I get it? Ei! Is it dead? Mutta... Ei! Mä luulin, että mä saan tähätä! Ei! I'm so sorry. Olis mun pitänyt arvata, voi ei! We saw her get taken back at the museum. There's no way she could be wandering around out here. Mä olin varma, että mä voisin niinku tähätä
ja olla ampumatta. Ihan varmuuden vuoksi. Easy, John. Please, it was an accident. This is all so fucked up. Thought that thing was coming for us. Fucking thing's not hurting anyone else. I should have fucking taken it off of you. No niin, kato nyt. Run now. Ei vittu. Miksen niinku onko ollut muita vaiheita? Me ollaan aina, jos me ollaan heitetty jotain, me ollaan lyöty jotain, muissa peleissä ammuttu jotain, aina on pitänyt tähätä. Miksi nyt ei voinut? Voi, Jesus fucking Christ. Okei, okay, mietitään. Okei, okay, mun rehitaan lisää myöhemmin. Andrew, yksi? Professor! You there? Fuck. Mut hetkinen. Daniel? Taylor? Wow, oksa. Juuri. Ei, juuri. Niin, juuri. Guys! Hetkinen, niin, paitsi... Äsken me mietittiin ja puhuttiin, että ne menee ainoastaan niiden omien niinku kopioittensa perään. Okei. Okay. Ei! Mitä? Danny! Fucking! Nyt Andrew näyttää! Hyvä! Dannyn tappaja on huomattavasti välittömästi vaarallisempi, vaikkakin toi Taylor, niin se on polttava, mutta come on nyt! Niin vai, olisiko Danny voinut vastustaa Taylor! Tota? Nyt se Taylor, äkkiä! Please! Hyvä! John! Ei hitto, niin se... Se selvis! How we got out of there in one piece, I'll never know. Hold the celebrations, we're still cornered in shithole central. Onks toi vaan liikaa, vai onks toi paloja? Okei, okay, ehkä se on vaan liikaa. We gotta keep moving. Mä myönnän, että mä... It is better to conquer yourself than to win a thousand battles. Then the victory is yours. It cannot be taken from you. Not by angels or by demons, heaven or hell. Perhaps you started to realize something. Joo, mä olin just sanomassa. Mä nyt odotan, että hän puhuu loppuun. Niin, korttitemppu. But everything and everyone... You know what that is? You know that just seems quite what they appear to be. Three executions, three tormented beings, and so far only one lost soul, Angela. But it would appear that you are your own worst enemy. I did warn you to be careful with that gun. Any thoughts on what might be around the corner, hidden by the fog? Something wicked this way comes. Se olisi varmasti voinut tehdä niitä, jossa saat tähätä, mutta et ammu. Niin sitten se Angela olisi ollut, että miksi osoittelet mua sillä aseella, senkin vastuuton nulikka. Mut ei, kun se... Toi oli mun mielestä vähän oikeasti bullshit, mutta...
Niin, mihin olin tulossa oli se, että... Joo, ne painelee taas. Aikaisemmin niin me tehtiin se päätelmä, että nämä otukset jahtaa sitä niitten sitä doppelgängeriä. Niin kuin tuossa äskenkin oli, niin kuin taas kun ne yhtäkkiä oli se niin kuin koko Monster Brawl siellä, niin kuin Super Smash Monster Brawl, niin se palannut hirviö yritti päästä Tayloriin käsiksi, ja sitten tämä piikki... Oh, hello, sä olit siellä. Tämä piikkihirviö yritti päästä sitten Danny käsiksi. Tosin siinä, kun me sitten... Mutta Danny kuitenkin pelasti sillä puukolla Johnin siltä hirviöltä, eli ne voi kyllä myöskin käydä niiden muidenkin kimppuun. Se on nyt selvää. Juttu on siinä, että noi kaikki hirviöt on niitä, ketkä tapettiin siellä. Me ei olla nähty Johnin hirviö vielä. Mutta jos ne niiden doppelgängerit aina kuolee uudestaan ja uudestaan, Andrewin 70-luvun doppelgängeri ei ole kuollut. Me myöskään ei tiedetä, onko sen doppelgängeri siellä 1600-luvun lopussa kuollut. Koska se Anthony Clark selvisi siitä tulipalosta. Niin, vai no se asui Little Hopeissa, kuoliko se myöhemmin, en sitten tiedä, mutta me ei olla nähty vielä Anthonyn ja me ei olla nähty vielä Johnin noita murhaajia, niinku tappajia, näitä seuraajia, hirviöitä. This may sound crazy, but what if saving our doubles from execution is how we save ourselves? He's got a point. No me just puhuttiin sitä aikaisemmin. Things we've seen are linked to the executions. That thing only came for me after my lookalike died. Niin. No me ainakin tiedetään nyt, miten ne toimii. Se pystyy auttamaan meitä ennakoimaan asioita, ja myöskin niillä kaikilla on aina teema. Jokseenkin noi on ollut ns. Niinku suoraviivaisempia hyökkäjiä, noi Danin ja Taylorin tappajat. Se Angelan hirviö oli enemmänkin, se oli vesiteemainen, se meni viemäreissä ja se väijytti. Mutta saa nyt nähdä sitten, että mitä ihmettä tolle, no Johnin Doublelle on sitten käynyt. Vittu mua harmittaa toi, niinku, tietenkin tekis mieli lataa save, mutta ei me nyt tehdä niin, koska I fucked up, joten me diilataan sen kanssa. Mä diilaan sen kanssa. Harmittaa vaan ihan suunnattoman paljon. Okei, me tarvitaan Leka. Demon at the door. Koitetaan löytää Leka. Kenen hauta tässä on? Mary Milton. Ahaa. There's nothing about how or why she. No, tämä on se Mary. This is believed to be the resting place of Mary Milton. Mary was the source of many accusations against alleged witches. Pastor Carver took her under his wing where he instructed her and prayed with her before she incriminated several townspeople. Because of her controversial role in the witch trials, many of the townspeople turned their faces against her. Her remains were buried at the edge of town. No niin, elikkä se ei todellakaan, se fasadi ei kestänyt. Ja justiinsa toi, että se pastori jatkuvasti händlästä ja sanoi, että niinku, hei, sä et kerro meidän salaisuudesta kellekään. Mä oon aivan sata varma, että se pastori harjoitti jotain mustaa magiaa. Ja sitten kun merkit siitä alkoi näkymään kaupungilla, niin se pisti pikkutytön syyttämään porukkaa. Koska pikkutyttö myöskin on helppo mahdollisesti niinku stagea, että se on paholaisen vaikutuksen alla. Jos se nyt oikeasti on tai ei, mutta me ollaan nähty tämmöisiä ihmeen otuksia täällä, mitä Vince ei nähnyt, mutta onhan se nyt ihan selvää, että ne oikeasti, ehkä se ei vaan näy niille. Tai ehkä Vince oikeasti olikin jonkinlainen niinku, yritys saada ne vaan avaamaan se ovi. Et ehkä se Vince on mukana tässä kaikessa, että se on beitti mahdollisille tyypeille, ketkä joutuu tähän paikkaan. Historic restoration. Warning. Dangerous, unstable structure. Site unsafe. Mikä tää mesta on? Ei, onks tää se old ruin? Siellä kartassa näkyisi joku abandoned ruin tai vastaava. Onks tää se? Maybe it is. Mitä tsekata meidän suhteet nyt tässä vaiheessa? Okei, Andrew on Johnny peräti hyvä. Okei, John ymmärsi, että se oli
vahinko. Mut vittu. Angela on hyvä sun. Oi vittu. Olihan se nyt vähän ärsyttävä M, mutta ei sille nyt noin tarvinnut käydä. Se oli niin vitun harmi. Hemmetti sentään. Meiltä on jäänyt paljon näitä löytämättä, tai sitten meillä on ihan sikana niitä vielä löydettävänä. The photo of a priest helping children in a school setting. Mitäs? Joo, okei, okay, ei noitten selaamisessa menee ihan ikuisuus. Otas The Stranger. Okei. Okay. Andrew ran into Vince while running for the safety of the church. The old man introduced himself to a group of Vince. Andrew shot at the demon behind Vince, narrowly missing him. Vince cycled away from the group as well. Joo, muuten ne käytti kahdesti tämän meemin, että oi vittu, se on se hirviö. Ja sehän muuten itse asiassa muuten, se siluetti muistutti sitä piikkihirviötä. Vähän se, niin kuin se asento, missä se käveli ja tälleen. Toi, kun se fiksaa niitä jostain syystä, siis samalla kun istuu pyörän päällä, niin fiksaa ketjuja siihen, niin se vähän näyttää sumussa hirviöltä. Mä nyt toivon, että tämä ei tulisi hirveästi puremaan meitä perseeseen. Mut siinäkin kohtaa me saatiin tähätä. Okei, mä en nyt aio jäädä jumiin siihen niinku liian pitkäksi aika. Mä lähden käymään vessassa.